Joka lähtee. Viides. Mä tarkoitan sitä, ei tarvitse katsoa silmiin. Nythän mä tunnen teidät, että mä katson teidät silmiin näin. Eli jos sä tuut siihen lavalle, niin se, että sä vaan tiedät sen, että mä katson sun yli koko ajan. Mä oon jotenkin aina ihan pienestä asti tykännyt vaatteista. Et sä tuijotat ihan suoraan tonne noin. Ja tämä on yleensä, mitä sit kaikki tekee, että katsoo vielä ylöspäin. Muoti on aina kiinnostanut mua tosi paljon. Mä kanssa tykkään tosi paljon taiteesta, niin jotenkin sitten ne yhdistyy. No niin. Mennään seuraavaan. Eli siinä on nyt, jos on ollut jotain näytöksiä tai kuvauksia, niin tosi usein on silleen, että no niin, it's a surprise, me halutaan sulle afro. Silleen, joo, arvelinkin. Mä en oo pitänyt sitä niin paljon auki, kuin että olisi kivempi, että jos olisi vähän semmoista isompaa korkkiruuvi, tai silleen, että se olisi silleen helpompi. Mutta tai mun veljellä on just niinku sellaista. Niin, mä oon vähän silleen, että why you? Kuitenkin, kun sillä on ihan lyhyet hiukset, että se ei ikinä kasvata sitä, niin mä oon se, että ottaisit sen mieluummin nähdään. Niin. Mun mallinura itse asiassa alkoi jo joskus, kun mä oon ollut ehkä 5-vuotias. Oltiin siis mun veljen kanssa Marimekon malleina, että me käveltiin siellä näytöksissä. Se ura loppui siihen, kun mä en uskaltanut mennä ilman mun äitiä johonkin näytökseen. Uudestaan mun tää mallinura alkoi tuolla Gloria Fashion Showssa. Gloriassa on joka vuosi Magnumin jätskipiste, niin mä olin siellä tekee jätskiä. Sitten yksi kuva tuli siihen pisteelle. Kyse niin kuin, että onks mä ikinä ajatellut mallinuraa. Ja sit sovittiin, että mä menen käymään brändin toimistolla. Menin sinne ja sitten ne olisivat, että joo, että mielellään niin kuin otetaan sut meidän listoille. Ja siitä se sit lähti. Moi, mä en oo tänään toimistolla, niin pystytkö sä soittaa suoraan meidän showroomille? Jes, kiva. No niin, moi. Työasiat hoidettu. Joo. Mä oon kanssa Spalt PR-toimistossa duunissa. Meiltä lainataan siis tuotteita esimerkiksi editorial-kuvauksia eri lehtiin ja kaikki toi meidän showroomin arki on periaatteessa sit niinku mun vastuulla. Mä olin siis ihan pienestä asti tiennyt, että mä haluan tehdä töitä muodin parissa. Jotenkin se on kans kiva, että mä oon pystynyt yhdistämään noi kaksi, että jotenkin kun ne on niin silleen lähekkäin toisiaan. Jos mä teen jotain, niin mä haluan tehdä sen kunnolla. Nuorena pelasin koripalloa. Pelasin siihen asti ennen kuin mä valmistuin lukiosta. Pelasin just maajoukkoja ja SM-tasolla, että se oli niinku silleen, että jossain vaiheessa mä varmaan ajattelin, että siitä tulisi joku urakin. Ja vielä sisään! Sitten vanhempana niin ei se jotenkin enää sit samalla tavalla motivoinut. Mun pikkuveli on mua 3 vuotta nuorempi ja me ollaan aina oltu tosi läheisiä. Sen kanssa ollaan niin kuin pienestä asti tosi tiiviisti hengailtu. Kilpailuhenkinen ja jos mä teen jotain, niin mä haluan olla siinä paras. Tänään on Lahden muotoiluinstituutin päätösnäytös, eli koe 18. Totta kai mä mielellään esimerkiksi lähtisin vaikka ulkomaille tekemään mallin duunia, mutta toisaalta, että mä en ota siitä minkäännäköistä painetta. Mähän on kuitenkin silleen malliksi jo vähän vanhempi tai silleen, että tosi moni, niin kuin vaikka noissa näytöksissä, niin tosi moni muu malli on just silleen 16-18. Malliala on tosi karu omalla tavallaan. Mä en anna hirveästi muiden mielipiteiden niin vaikuttaa muhun. On semmoinen niin omanlainen tieto, että
vaikka joku toinen ei pidäkään vaikka mun ulkona sitä, että mua ei vaikka kästetty johonkin juttuun, niin sit mä en anna sen niinku vaikuttaa itteeni liikaa. Ja mun mielestä sitä mallinura vaatiikin, että kestää sen kritiikin eikä ota sitä henkilökohtaisesti, vaan että jatkaa sit vaan eteenpäin. Haastavinta mä sanoisin, että on ehkä se, että täytyy olla niissä omalla tavallaan tietyissä mitoissa, että pitäisi motivoida itseensä treenailemaan ja tällä tavalla. On se välillä silleen, että tekisi mieli vaan löhöillä ja syödä kaikkea. Sitten että vitsi, että pitäisi varmaan mennä lenkille, mutta kuitenkin se on semmoinen, että en mä ota siitä minkäännäköistä stressiä tai silleen paineita. Että just se, että ei pidä mennä niinku leikkiä terveydellään tai mitään tollaista. Silloin kun mä kävelen runwaylla, niin mä menen semmoiseen omaan maailmaan, että en mä hirveästi oikein ajattele mitään. Paitsi täällä kaadu. Pikkuhiljaa aletaan just mennä siihen suuntaan, että halutaan sitä vaihtelevuutta ihmisen ulkonäössä. Pari vuotta sitten, jos oli vaikka puoliksi tumma ihanen, niin olikin liian tumma. Et se on siis ihan superhieno nähdä, että mennään eteenpäin, mutta et se muutos on tapahtunut vasta tosi hiljattain. Mutta se on mun mielestä siistiä nähdä, että nyt kun katsoo noita niinku, ulkomaiden muotiviikkoja, niin siellä on ollut just aika moni designeri, kenellä on sitten jo silleen, että on vaikka ollut yli puolet jo tummaihoisia, niin kuin on sitä oikeasti sitä vaihtelevuutta, eikä silleen, että siellä on neljä niin kuin erinäköistä mallia. Kyllä mä niin kuin tiedän, että tulevaisuudessa niin kauan kun tuun tekemään töitä, tiedän, että tuun tekemään muodin parissa,